cannot open it from this side. Joo. Sullakin olisi sitten varmaan jossain, sä oot siirtänyt jotakin alertteja johonkin toiseen. Toiselle sivulle. Jotenkin toisen sivun. Ja sulla ei ole jäänyt sitten ne vanhat päälle. Mullakin oli kauan aikaa. Varmaan tuli seurausalertit, tuli varsin kolmeen kertaan. Joo, kyllä ne saa pois, mutta se vain on joillakin saiteilla se on vähän. Esimerkiksi Streamlapsi. Sun pitää Twitchin asetuksista mennä, sun pitää katkaista se connection Streamlapsiin. Esimerkkinä Streamlaps. Streamlabs on, että sun pitää katkaista se yhteys sun käyttäjätiliin. Utilize higher quality crystals than ones I've seen in the cave for some sort of resonant quality to power his devices. I shall search for more beautiful illuminated, yet not torch in sight. I am perturbed by his innovations, but astonished by the results. Truly, this is home of wonders. The floor is grooved and tiles feel hollow. I suspect entire space is designed to be moved, perhaps to reach balcony above. Ei aukee. Open grave. Ja lisää näitä kukkasia. Signaalikukkia. Tonni kultaa. Kummituksia. Spoopi. There is even child cause. Ei aukee. Not opening. Why does not doors open to me? Tämä on nyt täällä. Saa nostettua tuon sillan.
silta on ylhäällä. Aha. Secrets? No. Ei ollut secret. Nope. Not a secret. Opossumi-avain. Niinku tuo opossumi. Okei, okay, mä vaan klikannut väärin oikeeseen kohtaan. Siinä on mennyt ikkuna rikki. Pretty overpower. Weapon. Tuosta muka pääsee yli, pääsee. Hello? Aha! Mitä se teki? God. That made a lot of damage. Tää on hissi. Tää on oikein hissikin. This elevator is far more refined than
any I've seen before. More compact, stronger and strictly two locations. Not strictly two locations. A feat of engineering and my means for navigating his manse. His manse? Mansion? Who knows? What I could reach if I were to stand on top of one of the carriages. Top? Oh. There must be a secret thing. Okay. Mutta mitenkäs mä saan sen menemään ylös? On hyvä kysymys. Millä hissin saa menemään ylös, kun mä oon sen... Mitä helvettiä? I'm stuck in environment. Raven. Pete Purner, alternative pheromone which flings a scattering of peat. Lightning torches, arcs of lightning destroy nearby objects out of air, protecting the wielder. Projectiles bounce off surfaces and linger in the air temporarily. Okay. Mitä tämä tekee? Ai tämä on varmaan se... No goddamn clue what that does. Splatters on impact, slowing the enemies and burning intensely before exploding. Ei ihan oo rahaa. Mitäs sit? Niin takaisin sinne mansioneen sitten. Joo, tänne. Correct way.
Eli se oli... Minä se oli se ovi? Mistä mä pää... Tästä. Siellä oli kultaharkko. Mikä tuo on? Ei mikään. Se vain on. Terve. Secret? Secret? No. No secret. No. Se hissiongelma, mitenkäs se tehdään? Mennään vaikka ylimpään kerrokseen. Tuolla on joku salapaikka vissiin. Joo, tuolla. Protecting the dead. The best solution thus far, so long as reported remain is sepulchral annex, a more defensible and protected area by dint of its proximity to the castle where the dead are interred by more secure means. The reported are still a problem, but families are far less concerned about desecration, focusing instead general defense from their attacks. What? Vähän creepy mansiona. Mitenkä mä pääsen tuonne hissin päälle? Mitenkä se onnistuu? Mitenkä sä voit...
olla seistä hissin päällä ja samaan aikaan painaa nappulaa. Saako se jotenkin ehkä jäädytettyä? Sinne ehtii sinne. Siellä on joku salapaikka. Hei, tuolla on kultaharkko. Onko tuo kultaa? Oh! Se on pussili, joku 50 kultaa. What? How the hell you get there? What? Se on nyt ongelma ratkaistavaksi. Mitenkä sä pääset tuonne hissin päälle? Ruumiit roikkuu katossa. Ei saa kynttilöiden tulta. Tuo on aika siisti efekti. Eikö tätä saa luettua? Ei. Ei saa. Tuollakin oli siellä tosiaan viiltoja ja niistä näkyy niinku jokin ihmeen poidia. Mitäs täältä löytyy? Täällä mä en käynytkään täällä suunnassa. Ah!
mistä mä tuonne pääsen? Katsotaanpas. Ja se on niinku tässä alapuolella. Mistäs mä nyt sinne hissihuoneeseen pääsen? Mä unohdin jo. Täältä, joo. Mitenkäs tämä nyt sitä teen? Mä en millään ehe pysty juoksemaan niin äkkiä, että pääsisin tuonne. Mahdoton. Siis mitenkä helvetti mä pääsen sinne hissin päälle? Siellä on joku salakerros. Hetkinen, pystyisinkö mä ampumaan noita nappuloita, kun mä seison täällä hissin päällä? Ei. Voisiko se onnistua, jos... Elikkä... Mietinpä se reitti. Hissi menee ylös. Mun pitää juosta. Juosta. Aivan vitun kauas. Ei siinä kyllä niin kauaa mene. Millä he... Siis... Siinä täytyy olla joku sellainen juju, että mun pitää juosta sinne. Mä laitan sen hissin menemään ylimpään kerrokseen, niin mun pitää ehtiä sen päälle. Voiko se jäädyttää sen hissin, niin että se pysähtyy? Siinä ei olisi mitään tolkkua. Elikkä se on tuossa.
ei kyllä millään. Ei kyllä millään pysty ehtimään sinne. Millä helvetillä tämä tapahtuu? Tuolla on selvästi huone. Yksi neljäs kerros on, mutta mitenkä sinne pääsee? Can I maybe block the elevator with something? Eikä hissille ei oo mitään kutsunappiakaan. Sittenhän se olisi helppoa, että olisi sellainen kutsunappi hissille. Ja se sanoo sen vielä jopa täällä. Who knows what I could reach if I were to stand on top of one of Karjakas? Mä en kuvittele pystyvän sitä tekemään, vaan on vielä sanotaan erikseen tuolla. Ei vittu, nythän mä sen tajusin. Mitenkäs mulla kesti näin kauan tajuta se? Se on helppo kuin mikä. Päästä sinne päälle. Kun mä laitan tämän menemään alimpaan kerrokseen, niin mä pääsen tänne. Tadaa! What Horondeus end of curious life? I shall pray for your memory, sir, and avenge your home. You did not deserve this, and those who did it do not deserve opportunity of justification. Ja täällä on taas tällainen, se syö kaiken staminan. Ja vain taijat toimii. Ja aseilla ei pysty ampumaan. Strange writing, gaze at stars with your many eyes. The myopic telescopic fool observing a finger without heeding where it is pointing.
beast with many mouth and rot alive. Your science is weak as your faith. Mitenkäs mä pääsen täältä sitten pois? Tuonne, mutta... Onko täällä joku, mikä aiheuttaa tämän... Onko täällä sellainen... Coil somewhere? Siellä on tuo... Haa. Eikö täällä ole mitään muuta? Hei, tikkaat! Mä en ollenkaan... Mä pyörin täällä vaikka kuinka, mä en nähnyt tänne tikkaita täällä. Tuolla on joku sormus. Ring of passing. You feel capable of passing through strange barriers with this. Ah. I feel ethereal. Like a bit of magic is being extended to me by this ring. I shall try enter the castle now. Ei saa katteltua kiikarin kaukoputkella mihinkään. Eikö täällä ole sellaista... Ei, täällä ei vissiin ole sellaista höyhentä, mikä aiheuttaa tämän. Niin kuin siinä ekas sapteri, se oli tällainen... paikka, mihin sehän lähti kaikki stamina. Okei, se on jo näkyy tuossa sormestua. Hei!
Hissi ei ollut täällä kerroksessa äsken. Hetkinen, täällä talon alla oli kans sellainen barrier. Pussi kultaa. Näitä ei saa auki. Kristallit on hävinnyt. Tuosta. Ei täällä sitten vissiin muuta oo. Au. Ai, tämä oli vain oikoreitti. Puu. Mä ajattelin, että se olisi jotenkin spesiaalia, mutta ei, se oli vain oikoreitti. Shortcut. Niin sitten siellä on se torni, minä on kans barrier. Käydään kaupungissa välillä. That's great stuff. Like my sword. What? Ah, okei. Okay. Se pitää vissiin tuhoutua se armori kokonaan, okei. Okay. Nyt tää on tuo upgrade. Okei. Se on vain se ongelma, että se syö panoksia aika lujaa. Saako siltä mummolla mitään? Mä kävin sytyttämässä sen neljännenkin.
sillä vissiin saisi käydä täydentämäs manatti ja healthin. Hei! Ei. Se olisi voinut olla jotain. Pääsisikö tuonne johonkin katolle? Ei pääse. Ei pääse. Elikkä se torni, missä on barrier. Pitää mennä. Pääsenkö mä täältä? Eikö täältä pääse? Ehkä äkkiämpää, ei kun se ei. Ei pääse. Kiertää täältä. Au. Tällä hissillä ylös. Mä en tiedä yhtään mitä tämä tekee. Tuolla tuo barrier. Täältä löytyy. What? Täällä on hissi. Eiku... Aa. Undying Stone. Summon animated mana to harm foes. Strike back at those who strike you. Miks on tähän... Drive in anguish, release in power, return what afflicts you. Damage resistance when wounded based on your blue mana, and empowered stuff when healthy based on your red mana, and orbiting damage based last hit received. Onko mä käynyt tuolla?
Joo. Ai, tämä on näin matala. Okei. Okay. Ei se tollaset pallot ilmaantuu tuohon, kun ottaa damagea. Okei. Okay. Mielenkiintoista. Olisiko täällä jotakin muuta paikkaa? Jotakin salapaikkaa. Tuolla oli tuo barrier. Siellä mansioiden alla. Sitten on siellä linnassa. Ei täällä, joo, ei täällä on muuta. Graven. Okei. Okay. Linna kutsuu. Leila. Ahaa, uusi melee-ase. Ja ei oo yhtään rahaa sen upgradeaamiseen. Where the steel staff goes, abrupt destruction follows. Avoid hazard source containers if you value your life. Kultaa. Ja tämä sauva ei valaise ollenkaan. Ei ollut mitään. Mitään tiedä, paljonko siellä oli kultaa. Vähän en tiedä, mikä tämä on. Ne häviää. Oikein tiedä, mikä tuo pointti on.
flail on aivan perseestä. Aivan hanurista. Okay, max health, stamina and mana. Hämähäkin seitti. Okei, kiva. No se ei ole edes mitään rakoa tuolla välissä. Oh!